Morjesta, morjesta. Niin, tässä ajattelin vähän ilmoittaa, että tulee pieniä muutoksia tuohon Tontsan liveihin, että jo, kun teen noita multilivejäkin välillä, niin mä rupean jatkossa vähän vetämään silleen, että mä otan ainoastaan niihin, että pitää olla niinku selvinpäin. Kun juontajakin on selvinpäin, niin toivon, että muutkin on selvinpäin. Ajattelin tätä, että tämä olisi ehkä hyvä ratkaisu. Koska niitä kännijuttujahan on jo aika monella kanavilla, niin olin pyrkiä tähän, että tämä on niinku selvinpäin noissa multiliveissä. Ja myös sitten, kun näissä miakkarikin, niin jatkossa toivoisin, että porukka tulee sitten, jos tuolla tulee jotain juttelee, niin sit kun striimi on päällä, niin tulee selvinpäin jutteleen. Ja sitten semmonen kanssa, että kun jos mä kuvaan vaikka tuolla just tapahtumaa ja puheita, niin ei kukaan tulisi niinku sit siihen hirveästi puhuun tai muutenkaan silleen ihan siihen striimin eteen heilumaan ja tälläin. Niin tossa viimeksi toi VVD9 oli, niin en tuntenut ketä oli, mutta siinä muutama tuli kyllä ihan sitten, ihan että oli just puheet menossa ja kuvasin, niin se ei ollut kauhean mukavaa sitten, kun kumminkin haluaa rauhassa kuvata ja sitä tänne kansalle sitä tärkeitä sanomaa, niin se ei ollut hyvä homma. Kyllähän striimin jälkeen vaikka sitten, jos joku haluaa tulla jotain juttelemaan, niin tulee sitten, niin toi just kun striimataan, niin mieluummin haluaisin sillä, että siinä olisi sitä asiaa sitten, että ei ole semmoista mitään känniörvellystä. Rupee vähän muuttaa tätä pikkasen tätä juttuja, että pysyisi se asialinja siinä. Mutta ei mä ihan kokonaan. Tontsa radiossa saa soitella, vaikka olisi ottanutkin alkoholia, niin ei siinä mitään, että en mä nyt silleen rupee tässä kieltää, vaikka nyt tarkoitus olisi olla pysyä nyt raittiin, lopettaa kokonaan toi alkoholi, mutta en mä silleen rupee nyt tässä sanoa, että kieltään ketään juomasta, mutta ainahan niitä muita livejä, missä ryypätään, jos tykkää siitä ryyppäämistä kattoa. Sitä on niin paljon, niin mieluummin mä pyrin nyt, että ei niin hirveästi tässä meikäläisen kanavalla olisi semmosia ryyppyjuttuja. Mutta se on ehkä järkevämpi tässä kumminkin. Mä oon nähnyt niin paljon sitä ryyppäämistä ja itekin ryypännyt aika paljon ennen, että ei sitä jaksa katsella niin paljon nykyään enää sit, kun alkaa sitä. Olihan mulla tuossa vähentänyt aika paljon sitä alkoholia. Ja tossa nyt on kumminkin kuukauden nyt ollut jo vähän päälle selvinpäin ja näin, mutta pyrin kyllä tässä niinku vähän niinku asiallisemmaksi kanavaa. Et se ei nyt ois semmoista. Kyllähän sitä pitää uskaltaa tulla selvinpäinkin liveen mun mielestä, ettei se ainoastaan, että kännissä tullaan. Et itse on opetellut selvinpäin tekee striimejä. Ei se ihan helppoa ollut, kun sitä tuli silloin joskus aika pitkälti, että harvemmin tuli mitään selviä livejä, niin nykyään opetellut ja kyllä sitä oppii, kunhan vaan luottaa itteensä ja näin. Suosittelen kaikkia tulemaan sitten, no mä välillä pidän niitä multille, mä en tiedä milloin mä seuraavaksi pidän, että joskus voi pitää, että katsotaan. Mutta kumminkin vähän jotain pientä pitää vähän muutosta saada ja mä ajattelin teen videon sitten ja vähän niinku porukka sitten tietää sitten, että pyrin nyt vähän niinku sitä selvinpäin hommaa tekee ja noi on kumminkin asia striimejä noi miakkarit, niin pyritään pysyä siinä asiassa siellä miakkareissa liveissä, niin mielellään haluan, että siinä on semmoista asiajuttua kumminkin, niin. Mutta ne Tontsa-radiot on kyllä sillä, että
siinä mä en kiellä alkoholia juomasta mitenkään. Tai soittamasta, jos vaikka on vähän juonut. Kunhan pysyy asia puheluina, että se ei ole sit semmoista ihan hirveätä örvellystä. Että näin, että... Eihän mä tietysti ketään kiellä silleen juomasta, jokainen tekee miten haluaa, mutta... Tietysti noihin meikäläisen liveihin nyt ei kännissä tulla, niin... Sen mä voin omalle kanavalle tehdä. Se on kai meikäläisen oikeus kumminkin. Saan omalla kanavan tehdä mitä mä haluun, että... Ja ketä ottaa siihen ja näin. Joo, lähdin vähän lenkkeileen taas, että... On torstai-lenkki ja... Huomenna perjantaina pitäisi joku lenkkilive. En tiedä monen aikaa verran. Pitää nyt katsoa, että pitää koittaa semmonen sopiva aika, että ei ihan aikaisin aamusta, on vähän huono tietysti, kun se on aina vähän semmonen, kun aamusta vedät, niin ei silloin niin tuu ainakaan viikolla niin paljon katsojia, että kun sitä on tottunut vaan lähteä aamuisin lenkille, että nyt kun vielä helteet on, niin se on aika kuuma. Mä laitan tästä ensi esityksen tässä jossain kohtaa. Tää on muuten ensi esitys, kun jotkut aina luulee, että live on. Mutta ensi esityksen pystyy laittamaan, niin se porukka voi kommentoida sitten chattiin ja tälläin, mutta... Tää oli tämmönen päätös, ajattelin, että ihan parempi sitten tehdä semmoista... Semmoista ohjelmaa, että siinä ei niin paljon oo sit semmosia... Känniläisiä. Et se on vähän ehkä parempi, mutta tehdään nyt vähän pidempi video, kun tämän laittaa ensi esitykseen, mutta en mä silleen ketään rupea silleen kieltää alkoholia. Eikä se mua sillä lailla, että jos joku ottaa, niin ottaa, ei siinä mitään. Tein ehkä semmoinen liveihin nyt rupea sitten. Liveihin niin paljon semmoista. Ratioon. Mä pidän sen, että se ratio on sitten semmonen, mikä voi sitten alkoholivaikutuksenakin soittaa, niin se ei siinä mitään. Että se on ehkä semmonen, mikä on ainoa pidän sitten siinä, että ja se on kumminkin viikonloppusi yleensä sitten se Doncha Radio. Niin siinä voi nyt soittaa. Tietysti onhan mulla aina se mahdollisuus sitten, jos se puhelu on vähän menee yli, niin siinähän voi aina se katkaista sillä, sen ja näin. Niin. Mutta ehkä tää oli parempi silleen tehdä video kumminkin, sitten porukka tietää, ketkä nyt seuraa kanavaa, niin on kyllä tietoisia ja toivottavasti porukka kunnioittaa sitten, että kunnioittaa sitten tätä meikäläisen päätöstä, että meikä kyllä tykkäisi, kun just, että miakkareissakin jos on noita, että olisi just silleen, että ei porukka nyt tule mitään kännissä sitten siihen jotain örveltään, kun kuvataan puheita ja näin, niin se olisi ehkä hyvä sitten pitää se asiallisena. Siinä on jotain järkeä kumminkin tähän ne on kumminkin sitä asiaohjelmaa ja tärkeää sanomaa, mitä siellä miakkareissa tulee, niin niissä on hyvä olla se, pysyä se asiallisena. Ja fiksittihän on sitten lauantaina, sinnehän mä lähden sitten. Kello 14, kun lähtee se marssi, niin pikkasen aikaisemmin varmaan laitan vähän striimin päälle, että kun marssi lähtee kello 14, Rautatien toriko se oli sitten, siitä marssitaan sinne eduskuntatalolle. Sen näin muistan väärin, mutta voi olla näin. Toivottavasti oikein muistin, mutta sinne lähen ja siellä oli siellä Fixitilla lukikin, että muuten, että päihteetön tapahtuma. Sivustoilla luki, että se on päihteetön tapahtuma muutenkin se Fixitti.
järjestäjän taholta laitettu, että päihteetön. Ja kyllähän se näin on, että se on ihan järkevää laittaa se. Mutta eipä sille tietysti maha mitään, joku siellä nyt sitten ottaa. Sillähän ei tietysti voi mitään. Koska julkinen paikka. Niin, ei oikeastaan silleen pysty mitään mahtamaan siihen hommaan. Näin, mutta... Joo, mutta ihan pari mukavalla mieleksi fiiliksellä kyllä lähden lauantaina. Tai en ole hetkeen ollutkaan, niin... stadissa, niin lähdetään sinne kokeilemaan, miten käy. Ja se varmaan ihan hyvin menee. Hellettä vaan luvattu, että pitää laittaa semmoset vaatteet, että ei olisi niin kuuma. Vaatetus kuntoon ja näin. Tämmöset. Tää on nyt vähän toisinpäin. Mä kuvaan tällä toisinpäin, kun ei mulla tuota telinettä tuohon puhelimelle, niin kuvaan sitten näin. Näin päin. On täällä jo vähän lämmin. Tänään luvattiin ukkostakin, oliko se 12 aikaa. Eilen satoi jonkun verran. Se vähän viilensi toi sade eilinen kyllä. Meikä oli tuosta menin kaupassa käymään, niin justaan se rupesi silloin kunnolla sataa, niin kyllä se viilensi. Mut ei kai mulla tässä muuta sitten, että tämmöset tiedotteet, että tässä tulee kyllä turhan pitkä video, mutta kun ei vaan viitti semmoista lyhyttä videoa tehdä, niin onhan tässä vähän ehkä vähän jorinaa tulee jonkun verran, mutta eipä se niin justiinsa. Joo, se on vähän... Kyllä mä silleen vähän mietin, että ehkä se oli ihan hyvä tehdä tämmönen video niin kuin selventää sitten. Et toivon, että porukka nyt sitten kattoo tän videon jaksa. Jos on liian pitkä, niin ei se... Tai ainakin silleen tietää, kyllä siinä alussa sanoi, miten noi säännöt ja tollain, niin... Joku ei tykkää nyt varmaan, että nyt perkele, mitä sä tommosia sääntöjä saatan. Ei, kyllä mä vähän silleen... Aattelin ihan silleen... Omaksikin parhaaksi, kun... Ja sitten tietysti... Ketkä tykkää kattoo liveä ja sitten... Kunhan täälläkin tullut uusia katsoja nyt näistä lenkkeilylivejä, kun tullut ja muuta semmoista selvinpäin juttua, niin ei varmaan monikaan sitten, ketkä uusia katsoja, niin jaksa katsella jotain känniörvellystä olisi jossain meikäläisen livessä. Vaikka itsellä nyt ei ole sitten tässä nyt harvemmin kyllä ollut livejä, missä on alkoholia ottanut, niin nykyään, niin kyllä semmonen joku järki siihenkin pitää tehdä. Eihän mua silleen haittaa kyllä yhtään, vaikka joku ottaisi tuolla, mutta joskus on seurassa, että joku vähän ottanut, niin ei se silleen haittaa, mutta mä ajattelen vähän tota liven kannalta kumminkin. Niin liveissä en halua, että olisi niin paljon semmoista alkoholipitoista liveä, niin kumminkin tätä nyt pyrkinyt niinku asia kanavaksi tekee, että tässä on semmoista asiaa, että jotain järkeäkin. Että ei ole aina semmoista, että menee ihan blörinäksi aina. Mutta noin, just toi urheilu ehkä semmonen on kiva. Pitäis keksiä taas jotain uuttakin vähän. Liikunta-aiheesta on kyllä itellä semmonen kiinnostus nyt, kun on se vuosi sitten aloitti vähän enemmän sitä kuntoilua. Niin
kuntoilua, niin ne liikuntajutut olisi. Ja sitten jos joku vaikka innostuu sitten kanssa niistä, ja sehän siinä olisi iso asia, että saa niin kuin hyvää tehtyä, että joku innostuu kanssa, että vähän elämäntapamuutokseen ja näin, niin se olisi hieno. Ja siitähän tulee, itselläänkin tulee hyvä mieli, jos joku oikeasti innostunut ja vähän muuttaa niitä elämäntapoja, että jaksaa sitten vielä eikä tule ennen aikana niin sitten kuolema ja tällainen. Niin semmosta mä tykkään, että saa sitten ihmisille sitä vähän jotain innostusta tai jotain vastaavaa, niin että motivaatiota tulisi. Ja näin. Kyllä se itsellä on vähän semmonen, että jos jollekin niin kuin saa jotenkin hyvän mielen, niin se itselle, tuntuu itselläkin todella hyvältä. Se on meikäläisellä se, että se on, saa sille hyvän jotenkin iloiseksi mieleen ja tällään, niin se on just semmonen ehkä se meikäläisen niin kuin oikeasti, mistä saa sitä voimaakin lisää sitten itsekin. Mut joo. Jatketaan nyt. Tästähän tuli lenkkeilyvideo, perkele. No ei tää nyt ihan paras ole kyllä, mutta tehdään nyt tää kun vähän sitten tämmönen tää aamu nytte. Mitäs se kello? 10.24. Oho, se on jo noin paljon. Mä en lähtenyt niin aikaisin nyt, että on välillä tullut liian aikaisin lähettyä, niin parempi välillä sitten vähän myöhempää. Ei täällä vielä niin kuuma onneksi on, niin saa sitten vähän kuntoiltua samalla. Ja tässä vaan kauas tässä latauksessa menee ton. No, mun pitää mennä yhteen paikkaan, missä tota on vähän parempi yhteys, niin eiköhän se aika nopeasti lataa tämmönen videokin. Sitten kun uppi on lähelle tota 50, niin se lataa ihan hyvin. Joo. Tässä tulee vähän sitten vähän höpinää, että mitä tässä höpisee. En oo kato tottunut oikein silleen. Kyllä mä joskus välillä tehnyt noita videoita ja tehnyt, mutta niin harvakselta, kun nykyään tehnyt sitä liveä ja sitten jutellut siihen chattiin, niin se on vähän sitten, että liikaa tottunut siihen chattiin juttelemaan, että pitäisi taas tässä vähän reenata sitäkin, että pystyy puhumaan itsekseen tai kameralle. Että sekin on vähän semmoinen taitolaji, että kyllähän sitäkin pikkusen kun siinä kehittyy sitten, kun jatkuvasti tekee niitä vaikka videoita, niin vähän oppii tässä niinku pöpisee. Tää on kumminkin, jos videokin tekee, niin pitäisi olla jatkuvasti melkein jotain, ettei koko ajan hiljaa vaan ole. Että sehän olisi vähän tylsän katsoa sitten, jos ei mitään puhuisi. Paitsi jos tietysti maisemia kuvataan, niin nythän ei tietysti kuvaa nyt tätä itteeni tässä. Tietysti yhdessä vaiheessa tuli palautetta noista liveistä, että kuvaa enemmän niitä maisemaa. Kyllä mä pyrin sitten, että tietysti jos jossain kävelee vähän tuolla, ei viitti ketään pihoja kuvata, että sekin vähän, että silloin mä aihran itteeni kuvaa naamaa, että yleensä noissa liveissä, jos sitten on semmonen tilanne, niin en mä rupea mitään pihoja kuvaamaan. Pyrin siihen sitten. Oho, siinähän meni minikuupperi. Minikuupperi meni ohi. Tässähän tulee hikiä. On täällä vähän semmonen keli, että voisi tullakin ukkosta tänne. Hiostava keli. Saa nyt nähdä, mä en tiedä
Villos vetää Stonchon radiota. Nyt viikonloppuna en kyllä vedä. Se on vähän toi, nyt kun on reissun päälle lähe, niin en mä oikein silloin vedä mitään. Mutta ehkä ensi viikon perjantai tai lauantai. Voisin vetää sitten Toncho radiota, että se voisi olla ehkä silleen, kun mä pyrin, että ne on viikonloppuisin, että viikonloppu ehkä paras kumminkin se jotain radioa vetää. No, katsotaan. Tässä päässä on aikaa vähän kehitelläkin sitten, jos mitä siinä lähetyksessä vetää sitä, mitä sitten olisi siinä livessä. Mitä sitten kehittelisi siinä. Puheluita ainakin otan, kun nyt on sitten taas vuodeksi lähetysnumero maksettu, että maksoi 29€, että sain vähän halvemmalla. Olen ehkä tässä jo joku livessä sanonutkin, mutta sitten kaikki ei ollut kuulolla varmaan, niin sain sitten sen, että se on kyllä yksi tärkeä mun mielestä noissa, kun jos radioa vetää, niin on sitten toi puhelulinjat. Niissä on kyllä mukava sitten niitä puheluita saada. Kaikkihan ei halua tommosiin multiliveihin tulla tietysti, kun pitää olla sitten, mullahan on aina ollut sillä, että kameran kanssa, jos on nämä multilivet, niin sitten tossa soi tulla sitten ihan äänen kanssa vaan, niin se on sitten helppo. Tulee taas vähän taukoa, kun ei ole hetkeen taas vetänyt Don't Radioita, mutta viimeksi oli ihan hyvä kyllä lähetys. Mikäs on siitä varmaan jo montas viikkoa, on siitä varmaan jo kolmisen viikkoa. Vai onko? 2 viikkoa ainakin siitä, kun vedin sen yhden lähetyksen. Se oli jotenkin rentoa meininkiä. Jotkut oikein chatissa vielä kehu, että oli hyvää meininkiä. Oli silleen, että laittuvat vielä, että oli ihan kuin ennen vanhaa tai jotain tällainen. Mutta siinä oli semmoinen muutos tietysti, että oli selvinpäin verin sen lähetyksen, että ennen vanhaa noita tuli tommosia radiojuttuja verettyä niin kuin humalassa. Että se on se vähän erilaista vetää kyllä selvinpäin, mutta kyllä siihen kun sitten semmoisen saa semmoisen rentouden ja yleensä siinä kahvia nyt menee monesti meikäläisellä, kun vetää noita lähetyksiä tai sitten jotain limpparia, niin on saanut sitten aika, onhan se vähän semmoista vähän omanlaista vetää noita, mutta kyllä sitä oppii. Sitten tietysti jos on hirveän väsynyt, niin sitten on vähän huono vetää. On niitä jotain lähetyksiä, niin tota, kun on nyt selvinpäin ollut, niin on väsyneenä tehnyt, niin silloin ei oikein vähän huono sitten vetää. Se pitäisi melkein sitten, kun jotain liveä tuommoista vetää, tietää, että on tulossa tuommoinen radio, niin melkein ottaa ennen sitä joku päikkärit, niin se voisi olla semmonen. Ehkä vähän piristää sitten. Mut sitten noilla helteillä kyllä on vähän ilkeä, sit kun kämpässä on kuuma, niin ei kyllä ihan mukavaa vetää. Ainakaan päiväsaikaan, kyllä ne yleensä se radio melkein paras on illalla vetää. Ei se. Nykyään on ollut vähän silleen, että en mä oikein jaksakaan olla koneella oikein ollakaan. Että kyllä se, eikä se radiolähetyksen tarvi olla mitään hirveän montaa tuntia.
joku maksimi 3 tuntia varmaan ihan ok. Ja sitten joskus, jos on semmoinen fiilis, voi vähän pidempään vetää. Sitten vetää, mutta... Mut ei enää niitä yli 8 tunnin livejä kyllä jaksa vetää tommosessa. Ainakaan istua koneella. Kyllä mä muistan silloin, kun joskus tuli vedettyä, niin yli 8 tuntia, niin se on vähän semmoinen, kun välillä käy sitten vaan vessassa ja istuu, niin kyllä se aika puuduttavaa oikeesti on. Mutta ulkona pystyisi ihan helpostikin vaikka petää vähän pidemmänkin livä, että ei ole koko ajan paikallaan, niin se olisi ulkona ihan, joskus pystyisikin monen tunnin livän pitää. Mut sekin tietysti siinäkin taas, että jos pitää puhelinta tossa, niin se on aikamoista. Sen takia se GoPro oli tosi hyvä, kun sillä veti striimiä, niin eipä tarvinnutkaan. Ei käsi puudu sit niin paljon, että... Mut joo, eiköhän tää tässä 26 tuntia video, ei 26 minuuttiahan sen olikin. Mutta ei mitään. Toivotaan jo tässä vähän jo hyvää viikonloppua. Kohtahan se on. Mut huomenna mä pyrin siihen vähän, että jos mä vedän se jonkun lenkkeilylive. Koitan nyt vetää silleen, että on lenkkeilylive tois maanantaisin ja perjantaisin. Niihin pyrkisiin. Mut se kellon aika en osaa nyt aina sanoa, että... Niitähän pystyis jatkossa vähän tekeen silleenkin, että kun... Sit kun ei oo noita kovia helteitä, niin... Pystyis vaikka vetään semmosen, että se tulis myöhemmin. Semmoseen sopivaan katsoja aikaan, että... Se just aikasi aamulla ei ehkä ihan hyvä. Eikä liian myöhään illalla kyllä oikein. Mut katsotaan nyt. Kyllähän se mahdollista sitten. Mä en nyt noilla helteillä oikein viittinyt mennä sitten. Hei, kuuluuko se ukko? Nyt muuten kuuluu josta. Vai onko se joku... Ei kun se on joku lentokone. Mut joo. Chattiin voi laittaa, jos teillä ehdotuksia, että mihinkä aikaa olisi hyvä vetää maanantaisin lenkkilive ja perjantaisin. Vaikka sen pystyy kyllä jälkeenpäin kattoo, mutta se on aina sitten live on live, niin kyllähän se nyt aika monet varmaan kattoo sen mieluummin livenä sitten. Kumminkin jos on vielä kumminkin se yleensä mulla se yli 2 tunnin se lenkkilive on, niin se silleen olis kyllä parempi vähän ehkä parempaa katsoja-aikaa. En tiedä sitten, mä tossa vähän mietin, että olisiko sit jossain 2, 3, 4 aikoihin semmonen hyvä. Siinähän on se vaan, että miten sitten, että varmasti niin kuin lähtis sitten, että jaksaa sitten lähteä. Se on niin paljon toi meikäläisellä ei tottunut. Jaksaako sitä odottaa sitten iltaan? Se on aina vähän semmonen. Siihen kun tottuu, että aamulla lähtee, niin miten sitä jaksaa sitten odottaa sinne iltaan? Se on. Joo, mutta nyt lopetetaan joo. Äkkiä erikin. Tuli liian pitkä video. Mutta ei mitään. Morjens.